viekas eläin. Vaikka ketturi on kissamainen liike sille ketturi. Puntti on varmaan lempitreeni. Jotakin maalintekojuttuja. Nämä on mun juttu. Tai tykkään ainakin. Kyllä sama verran kuin pikkuveljellä nousi. Tarpeeksi. Osin käpitellä. Tietenkin aamu jäät siitä syömään ja sitten pikku lepo kämpillä ja ei oikein muuta sitten hallille taas. On vaan niin viekas kaveri vaan. En kyllä ajattele sitten jäädä, että ne on kaverit, että on ihan yhtä kovaa kuin muillekin siellä jäädä. Moni se joukko se on ollut, mutta täällä on kyllä tosi hyvä joukko. On ollut jo monta vuotta ja nyt on kyllä kanssa tosi hyvä. Lukahan katson pelejä, niin näette vahvasta mestiskiekkoa täällä. Minä tarjoan varmaan maaleja tulee tuolla tehtyä ehkä taklauksia ja lauhyvästä kiekkoa. En tiedä, mulla on mielessä, että Jager-tuuletukset on ihan hanskan pois ja tuulista. En ole vielä tehnyt.